Siinä meillä on taisteluvälineet. Morjesta vuo. Ruvetaan kokkeille tuolle Satasen Vevorin Kiinasaalle vähän tarjoamaan puunkylkeä ja katsotaan saako se puutanuri. Sitten pitää kokkeilla toimiiko se meidän viilattu ketju. Kun me ei osattu viilata sillä two-in-oneilla. Meillä meni perseelleen se kettinkin. Kokkeilla. Siitä vaan rantakaista aletaan nytten vetelemään kuusta nurin ja on siellä joku koivukin ehkä tuolla takana. Ja nyt pitää pyöriä tässä, koska tuolla ylärinteessä minne oli tarkoitus mennä, niin siellä on vielä lunta, ei kehtaa mennä rämpimään. Siellä on taas tykkylumituho ja myrskytuho ja jonkun verran, niin se on toukokuun hommia se. Ei kehtaa mennä sinne märkään pehmeeseen rämpiin, niin kaajellaan tästä poikkeen. Herkässä paikassa vaajuppa nyt. Se No, taas osui siihen tappokatkaisin. Ihtisä tuohon kuuseenkin. Kaatotunkki, joo. Paskat minä kaajan tuon kuusen sammaan syssy.
Siinä meni tankillinen pensa, eli tuo on kohtuu iso ruokainen tuo saha. Toki on siinä kuutioitakin se 58 ja hyvin se vääntää. Siinä ei ole mitään ongelmaa, kun on hyvä pureva ketju, niin se vähän meinaa takertua ja ruveta niin kuin pieksämään niin kuin vastaan, kun tarttuu kiinni. Että hyvää lastua se leikkaa irti. Se on se tehas terotettu ketju. Tää tankkihan ei tässä niin kuin järi niin kuin iso ole, että mutta 5 puuta. Toki on siinä jonkun verran karsimista, kun niitä kuusia on. Täällä on nyt, paljonko täällä on täällä kannussa mulla? Täällä on aika lailla tasan 3 litraa. Nyt on piripinnassa. 0,75 tankki. Tuolle niinku mettäolosuhteessa mitattuna. 0,75 ja 5 puuta. Se on kohtuu kova ruoka. Semmoinen turha kaasuttelu melkein pitää jättää pois ja sitten, että ei täyvillä kierroksilla karsis, niin säästäisi pensassa. Mulla on tossa tuo tähtimeisseli. Mä menen että pikkusen voisi sitä yläkierrosta ainakin kovasta, että lähteekö sitä vinkasemaan yhtä paremmin. Toki tuollakin viritysasteella, mikä se nyt on, niin en näe kyllä mitään ongelmaa sahata tällä, että yllättävän hyvin tää niinku jaksaa sahata. Eikä niitä kierroksiakaan tarvitse olla ehkä yhtä enempää. Varsin positiivinen vaikutelma niin kuin satasen halappissahaksi. Jos tämä teknisesti kestäisi pitkään. Katsotaanpa minkälainen menee ilman suodatin tämmöisellä, sanotaan 1,5 tankiaju. On tuolla sahan puru. Sanotaan, että huski menee tämmöiseksi ehkä kesän käytöllä. Pikkusen se sitten kierrättää tuollaista purua tuonne koppaan. Eikä vaatii puhistamista tämä sitten ehkä vähän usein. Tuolla on tyhjäkäyntiruuvi, sitten tuossa on L-ruuvi ja H-ruuvi ja katsotaan käykö tää huskin meisseli tonne. Vitsi, että on vaikea saada tuonne pessään. Ei tää käy tämä huskin meisseli tuo. Tuo isompi tuo tähtipää täällä koneessa. Joko se on Stilhin tai sitten jonkun muun sahan tähtipää. No, koko ajan osuu sormi tuohon.
Ja konken.
houkuta jorpakko vielä uimaan. Semmonen sanotaan valehillaan 30-senttinen koivu ja rupes mahla nousee. Ihan on läpimärkä. Saadaan hyvää koivua Kiinan klapikoneeseen. Ihan kunnon möllykkää. Huskuttimella kävin sinne nykimässä aika monta runkoa nurin. Se on aika raskas tuo Kiinan satkun saha, että ei tällä niinku pitkää urakkaa välttämättä jaksa saada, että se ruppee käsissä tuntumaan. Semmonen laanisahahan tuo ihan ok ja se Alaskan sahauksen se varmaan ihan ok. Saisi niitä kierroksia pikkusen nostettua, mutta tähän on normaali niin sanotin mehtähommaan ja kun katkoo noita runkoja täällä, niin nuokin kierrokset kyllä riittää. Ja karnapiikkiä siinä ei ole paikallaan. Sen on ottanut tarkoituksella pois. Mutta ennen mistä täällä huskulla sahaa, kun se on kevyempi eikä tärise käsiin ja tuntuu, että se viepi varmaan niin 3 kertaa vähemmän bensaa. Tuolla huskulla kaataa melko monta 10 runkoa yhdellä tankilla ja tällä kaato 5-6 runkoa. Toki oli vähän isompia puita. Riippuu vähän miten huvikseen sitä kaasuttelee kierroksia nostaa, vai jos tästä vielä ruuvas kierroksia, niin menisi enempi sitä löpöä sitten. Mutta satkun sahaksi yllättävän toimiva peli. Vielä, eihän silloin sahattu vasta, kun sanon noin tunti. 2 tankillista bensaa mennyt tuolla sahalla vasta. Ei sen puoleen. Tulee hyvän kokoista puuta Kiinan klapikonneille. Päästään kunnon halankosavoottaa tai polttopuusavoottaa. Vähän rouvia kaatelin vaan jouttaa noita kaajella pois. Jes, ei mitään. Mä jatkan huskuttimen kanssa urakkaa. Heittäkään kommentteja sahasta ja palataan. John moro.